Mats Grönblom här, hej från Storfinnova gård på resemässan 2013 i Helsingfors. Det här är Storfinnova gård. Vi är ju kanske mest kända för vår rökbastu som vi har byggt upp på nytt nu efter att den brann ner här för 1 år sedan. Så det är ju det som vi har, som vi gärna säljer, vår stora underjordiska bastu. Nytt för i år är kanske det att vi säljer de här hut and breakfast. Istället för en säng och en morgonmål så kommer det alltså en egen trädkoja. Om man vågar klättra upp så det är cirka 2,5 meter upp i våra kojor. Andra nyheter är kanske det att vi har redan ganska länge haft att man kan kocka med våra köksmästare i vårt kök. Nu har vi utvidgat det på det sättet att man kan gå ut i naturen och ha sån här, vildmarkskockande. Man tillreder sin middag ute i naturen. Sen kan man tillsammans kring middagen kan man sedan då skryta om vad man har tillrätt ute i naturen. Så det är kanske våra nyheter för 2013. Pirjo Hofström Suomen saaristovarauksesta ja me toimimme koko tämän Turunmaan saariston alueella ja meillä on myöskin retkiä Ahvenanmaalle ja tämmöistä uutta tänä vuonna, niin meillä on uusia mökkikohteita, huviloita, majoituksia ja erityisesti halusin mainita tämmöisen Villa Bergholmenin, joka on Taalintehtaan edustalla siellä Kemion saarella ja on tämmöinen erittäin tasokas kohde ja varattavissa esimerkiksi firmojen tilaisuuksiin, mutta yksityistarkoituksiin myöskin, että erittäin kauniilla paikalla omassa rauhassa ja lähellä Taalintehdasta pieni vedenmatka löytyy, mutta on erittäin tämmöinen tasokas ja hyvin varusteltu palvelut, saunat, kaikki tillbehörit mitä tarvitaan, niin sieltä löytyy kyllä. Sitten muuta, mitä me mielellään halutaan ihmisille tuoda tietoon on tämmöinen, että saariston on mukava tutustua niin kuin sillä tavalla, että kiertelee eri paikoissa eikä vaan jää siihen yhdelle mökille. Vaikka meillä on paljon mökkivuokrausta ja kohteita eri puolilla saaristoa, niin myöskin siellä on niin paljon erilaista nähtävää. Me suositellaan sitä, että ihmiset ottaisivat aikaa ja pysähtyisivät eri saarille ja tutustuisivat siihen, mitä siellä on nähtävillä. Erittäin paljon löytyy kivoja tämmöisiä aamiaismajoituspaikkoja ja se on vähän semmoinen löytöretki, kun pysähtyy eri paikkoihin ja yöpyy näissä aamiaismajoituspaikoissa. Mutta tuolla Kemion saarella on tämmöinen hut and breakfast, mikä on Storfinnova-koodissa. Siellä on tämmöisiä puihin rakennettuja majoja, missä voi yöpyä. Erikoinen kokemus varmaan ja siellä saa sitten aamulla metsän siimeksessä herätä linnunlauluun ja se on varmaan jotakin aivan erikoista, mitä voi kokea. Mutta sitten löytyy muita erittäin viehättäviä paikkoja, esimerkiksi Villa Felix Vestanfjärdissa. Vestanfjärd on muutenkin semmoinen paikka, mihin ei ehkä ihan helposti eksy tuolla tavalla, ellei sitä suunnittele, mutta siellä on paljon nähtävää ja kaunis merellinen paikkakunta ja Villa Felix on erittäin kaunis majoituspaikka siellä keskellä kylää. Et suosittelisin sitä lämpimästi kyllä myöskin. Sitten enemmän seikkailuhaluisille ihmisille, jotka voivat käyttää moottoripyörää. Meillä on sellainen uutuus, että meillä on sellaisia paketteja, joihin sisältyy moottoripyörä ja varusteet, kypärät ja sitten me ollaan suunniteltu valmiit reitit, milloin voi kiertää tämän saariston alueen ja yöpyä eri paikoissa. Et erittäin helppo tälle asiakkaalle, joka haluaa tutustua saaristoon ja se on sellainen uusi seikkailu. Eikä tarvitse olla omaa pyörää, vaan on tämmöiset Kawasaki-pyörät, jotka on hyvät varustelut ja erittäin hyvin ajettavat, niin sellaisia löytyy tänä vuonna. Ja vielä jos mainitsisin sellaisen mahdollisuuden, että jos haluaa päästä merelle ja purjehtimaan perinteisellä purjelaivalla, niin on tulossa ensi kesänä
tällaisia draamapurjehduksia Söderlångvikista Kasneesiin ja sitten siellä vieraillaan Högsuoran satamassa ja siellä on tällainen niin kuin ne on dramatisoituja, näyttelijä on mukana, joka esittää tällaisia erilaisia historiallisia hahmoja, jotka ovat vaikuttaneet siellä Kemion saarella ja niin se on uskon todella mielenkiintoinen kokemus, että on paljon tehtävää ja kannattaa ottaa yhteyttä ja ihan rohkeasti kysellä kaikkea ja sitten meillä kotisivuilla kanssa niin tiedotetaan näistä asioista sitten pitkin kevättä, että aina kun tulee jotakin uutta niin kannattaa käydä katsomassa sieltä. Tervetuloa saaristoon! Hjärtligt välkomna till Kasnäs skärgårdsbad. Nu är vi då på resemässan här i Helsingfors i mässcentret och söker lite nya kontakter, sköter om våra gamla kundkontakter och efter detta så börjar vår säsong så småningom i Kasnäs och vi börjar säsongen med Bli-ni-afton den 2.2. Ni är alla hjärtligt välkomna. Så vecka 8 har vi sportlov i Kasnäs. Och så har vi då den traditionella morstadslunchen i maj. Och en stor händelse i år är broloppet som körs igång för 3:e gången. Det är den 16 juni. I år väntas 250 löpare. En stor händelse för hela Kimitoön. Midsommar med dans, Kasnäs dag i juli, Valsens dag i början av augusti och forneldarnas natt sen sista lördagen i augusti. Välkomna!